Kävin tän katsastaa tuossa viikolla, niin nyt on taas hyvä jatkaa hommia. Eli mä nyppäsin kaikki nuo matot pois. Oli pari kerrosta mattoa, niin otin kaikki sieltä pois ja hitsasin tuohon vähän sentin lattarautaa. Senttilevystä, kun tuohon ei leveämpi mahu. Oikein kovin hyvin. Ja mä tosiaan kuirtan tän näin. Tähän tulee kuitua nyt sitten. Ja alumiinilattaa ja kuitua. Niin. Seuraavaksi. Se näyttää tältä. Paris kohtaa se oli vähän halkeamia tuolla ees ja tuolla, mutta muuten se oli ihan eheä. No heikkoihin kohtiin mä laitoin vähän tuota lattarautaa noin pystyyn, niin se tukee tosi hyvin tuonne ja tänne. No nyt mä tosiaan kuirtan tän näin. Tähän tulee semmonen 5 milliä ainakin joka paikkaan kun mä tosiaan tähän haluan säilyttää ne, että tähän saa ne takapenkit vaan ja siinä on sentti vaan varaa takapenkkeihin tästä näin. Niin mä en voi kuin sentin nostaa tätä pohjaa tästä. No periaatteessa niin kuin ton tasolle, mikä tuo kohouma tossa on. Bensapumpu. Se on se maksimikorkeus, mitä mä pystyn laittamaan. Toisaalta tuohon pientä 12 millin levyä tuohon olisi on laitettua justiin ehkä, mutta en tiedä tukeeko se kumminkaan niin älyttömästi. Ja mä laitoin mieluummin tuota lattaraltaa tuohon vaan joku sen palaa ja sitten kuidun sekaan alumiinia. Eiköhän se sillä hoiju. No joo. Eiköhän se siitä sitten. Tää alkaa hommi. Meni muuten semmonen 4 tuntia, että sai tähän vaiheeseen. Ei oo mikään kiva homma kyllä repiä noita mattoja pois tuolta, kun noin monta vuotta siellä on ollut. No joo, mutta jatketaan. No nyt ois tämä valmis. Ihan hyvän näköinen sitä nyt tuli. Tuonne meni ne alumiinit tuosta tuon kotelon päältä. Sitten mä laitoin, menin siihen nyt 3,5 litraa 3,5 litraa hartsia. Ja sitten hiekkaa meni joku kilon verran. Ja semmonen sitä nyt tuli sitten. Sen pitää antaa kuivua tässä vaan aika kauan aikaa varmasti, kun täällä on 10 pakkasta. On tossa tuo rakennuslämmitin kyllä. Vai hallilämmitin, mikä niin onkaan, niin on kyllä tossa päällä koko ajan täysillä, mutta on tässä silti vähän kymmen, kun pitää ottaa ovea pitää auki, kun haisee niin pahalle tämä. Mutta joo, se olisi siinä nyt se homma. Ihan hyvältä vaikuttaa. Mä tein tän samalla lailla just niin kuin ne mun jalkatilat silloin viime vuonna, niin eiköhän tääkin nyt toimi. Tämä konsti. No tosiaan nyt tämän pitäisi sitten vielä vahvistaa. Tämähän on tämmönen muovinen tämmönen suoja vaan tähän ton bensapumpun päällä. Tämä joustaa vaan niin pahasti tämä näin. Mä tein tähän metallisen. En mä tiedä, että mä tein alkuperäisen tuohon alle kumiin, kun tässä on tiivistetty kaikki, mutta mä teen tuohon kumminkin
2 millin peltit teen tähän semmosen tavallaan jäykistyspalan. Tulee siitäkin sitten hyvä. Sitten alkaisi olla tämä kohta valmis. Noille kylille mä en tee mitään, kun mähän tonne laitoin nuo vanerit jo. Niin kuin näkyy, niin täällä on nämä vanerit jo. Mä laitoin viime vuonna nää tänne jo. Kun antoi nuo kylet niin pahasti periksi, niin oli pakko laittaa. Vielä pitäisi kattoo vähän sitten. Takatossa on vähän vielä hommaa. Pitää ottaa vähän lisää rautaa sinne niin, mutta mulle takaosa alkaisi olla valmiste nyt. Ja tosiaan tämä nyt se seuraavaksi. Saan tätä edistymään. Siihen taitaa jäähtää viikonlopun hommat sitten. Ei oikein muuta pysty tekemään. No niin. Mä väänsin siihen tuo pellinpalasen. Ja nyt on hyvä. Ei jousta muuten yhtä. Mä pistin sinne sen alkuperäisen tiivisteen tuohon alle vaan, mutta jätin sen muovin kokonaan pois. Ja kyllä, taas nyt tässä. Tää puoli alkaa olla kovettunut ja toinen puoli on vielä märkä. Pitää siirtää tuo lämmit ja osoittaa tuonne. Mutta joo, tämmönen sitä tuli nyt. Eiköhän tää ainakin vähän parempi ole kuin mikä tää oli. Kyllä, takapää alkaa olla niinku melkeinpä valmista. Kattoo pitää vähän tuolta vielä tehdä, mutta sinne tulee vähän vielä lattarautaa. Mutta muutenhan tää on oikeesti tässä jo. Sitten mä maalaan Raptoria tän vielä. Kyllä mä otan penkit pois vielä ja käyn tuo läpi varmistan vielä, että kaikki on tuossa pohjasta on kunnossa, ettei siellä ole mitään ihmeempää, mutta sitten tää onkin tässä jo. Sitten voi alkaa miettiä niiden passujen laittoa. Pitää vaan koteilla maata sitä ennemmin ja sun muuta pientä, mutta ei mitään hirveän älytöntä. Mut se olisi siinä tämä. No nyt tämä olisi kuivanut. Ihan hyvän näköinen sitä tuli. Mä siinä vähän kävin pomppimassa jo, niin tuli kyllä erittäin hyvä. Hyvin tarttu. Ihan noista jostain reunoista oli ihan pikkasen irronnut, mutta muuten oli hyvin pysynyt kiinni. Joo, vaikuttaa ihan hyvältä ratkaisulta. Tää tuntuu justiin samalta kuin mulla on tuo ne jalkatilat, niin tämmöset ihan niinku kivikovat. Pitää vaan imuroida tuosta noin loput hiekat päältä pois. Käytin tosiaan 4% kovetetta, niin se oli se ohje, että 2%, mutta mitähän siinä oli pakkasta, enimmillään joku 13, niin ei oikein meinannut tai ei olisi varmaan kovettunut kovin nopeasti tuo. Sillä 2%, niin mä pistin suoraan tuplat 4. Niin
Siinäkin meni kumminkin 4 tuntia suurin piirtein, että tää kovettuu. Vaikka mulla on rakennuslämmitely koko ajan tuossa lämmittämässä. Mutta joo. Hyvin onnistui tämä. Sitten mä seuraavaksi käyn nää jalkatilat vielä läpi noin. Sieltä tääkin alkaakin olla valmis. Ja nyt ainut yksi juttu on, millä pitäisi ehkä tehdä jotakin. Niin on nämä. Tossa on aika iso reikä. Ja tossa on noin massiivinen reikä. Niin se tuolta pystyy hengittämään ne paineet pihalle. Mutta tässä on tää turvavyö justiin rasittavasti. Mä en tiedä, että mitähän tuolle saisi tehtyä. Ja mulle tää takaosa olisi tosi hyvä jo. Tuonne kattoon tulee vähän lisää rautaa vielä, mutta mulle tuo alkaisi olla jo niinku hyvä tää niinku tähän asti. Tähän asti mä sen vahvistankin vaan, ei mun enempää tarvitse tehdäkään. Tuo riittää jo. Kun mä kumminkin ovia auki tai ovet auki soittelen suurimman osa ajasta, niin ihan turha mun alkaa niinku tästä eteenpäin sitten vahvistaa sitä, niin tämä ei hyödystä juuri mitään. Mutta joo, semmonen sitä tuli ja ihan hyvin onnistui. Siinä on 5-sentin kerros, 5 milli-sentin kerros, niin monta kuitua tossa noin. Sitten on vähän sitä lattarautaa siellä alla. Ja sitten sisällä on alumiinilattaa. 2 metriä sinne taisi mennä yhteensä. Mutta joo. Semmoista nyt tähän väliin.